No tarkkaa ikää en muista, mutta olisiko ollut 4-5-vuotiaana tuonne TP Seinäjoen pallokouluun vanhemmat vei, että siitä lähti liikkeelle. No vanhemmat tietysti antoi se mahdollisuuden, että on pystynyt harrastamaan ja vienyt sinne treeneihin. Ja sitten noita valmentajia kyllä varmaan niin kuin Seinäjoen ajoilta Simo Valakari oli semmoinen, joka on ehkä muuttanut niin kuin jalkapallollista ajatusmaailmaa eniten. Että varmaan näin yksittäisenä henkilönä ehkä antanut paljon hyviä ajatuksia. No suurin hetki oli kyllä, se oli se liiganousu, ykköstä liigaan nousu Seinäjoella, että se oli vaikka nyt pelasin se ehkä kolmasosa matseista vähän reilu sillä kaudella, mutta se oli niin poikkeuksellinen joukkue ja hieno vuosi kaikin puolin, että siitä on hyvät muistot. No kyllä varmaan Filip Lahm on ehkä semmoinen pelaaja Bayern Münchenistä, kuka on niinku haluaisin olla niinku hänen tyyppinen pelaaja, mutta tietysti sieltä on aika tyylikäs pelaaja. Ja no unelma tietysti tällä kaudella unelmana, että noustaa sinne liigaan KPV:n kanssa, ja jos ei tällä kaudella, niin ensi kaudella sitten, jos se on. Ja sitten tietysti, että pystyy jatkaa tätä futista niin kuin pelaa niin kuin mahdollisimman pitkään, et se on. No aika paljon se pyörii se elämässä jalkapallon ympärillä, että muutenkin, että sitten tulee katsottua paljon futista ja FIFAa tulee jauhettua pleikkarilla, mutta sitten siinä vähän huomioida sitä meillä asuvaa naista ja sitten musiikki on semmoinen, mikä on myös lähellä sydäntä. No varmaan semmoinen periksi antamattomuus ja nopeus ja ehkä ihan hyvä oikea jalka, että sillä juoksemisella sitä aika pitkälti joutuu pelaamaan, että niitä puutteellisia muita juttuja paikataan sitten juoksemaan. No varmaan tuo musiikin parissa ehkä ne, että nyt on vähän jäänyt tänne Kokkolan muuton myötä pikkusen taka-alalle se, mutta kyllä se on niinku lähellä sydäntä, niinku tuossa tulikin, että pyrkii sitten taas, kun vähän futis vähenee, niin pystyy vähän enemmän panostaa sinne. No se on suht aikaisin ylös ja hyvä aamupala, ja sit sen jälkeen semmonen puoli tuntia, 3 varttia vähän käydä kävelemässä ja musiikin kuuntelua, ja sit loppuaika keskittyy ehkä pari matsia FIFAa siinä pieni agre päälle ja semmoista. Kyllä mä varmaan ottaisin tuon Teme Mäenteemu vasemman jalan ehkä nyt, jos olisi tuohon ihan hyvä lisä tähän tekemiseen, kun tuolla vasemmalla jalalla ei nykyään oikein tee mitään muuta kuin astuu pussiin, niin se olisi ihan hyvä lisä tuohon pelaamiseen. No varmaan se, ainakin se viime kauden Oulu-pelin maali on semmoinen ehkä, mikä on jäänyt joillain mieleen, kun jos se jää ainoaksi maaliksi tällä uralla, niin mutta ehkä lähinnä siitä, että aina kun mä oon kentällä, niin pyrin tekemään kaikkeni se, että joukkue voittaa, ja sitten ehkä mä haluan, että siitä muistetaan, että,
että en koskaan luovuta kesken.